Nyt minä olen täällä. Minua ei näe kukaan. Hyvää päivää. Täällä ollaan Sammanlammella, Ahvenlammella. Täällä minä lapsuuttani vietin aina ja täällä ei ollut tietä, vaan pelkkiä polkuja. Ja nyt minä olen täällä keskellä, ei mitään. Ja täällä kulkee polkuja ja reittejä ja aitoa erämaata. Kukkuu, nyt minä jatkan matkaa. Ciao. Jahas, ja täällä YouTubesta Jarmo. Ja taustalla näkyy isoja joutsenia, 6 joutsenta siellä ja meikäläinen päivää. Nyt olemme Sammanlammella. Täälläkin tuli lapsena käytyä, mutta enemmän tuolla Ahvenlammella, sinne en ole vielä löytänyt reittiä. Täältä löytyy kaikenlaista makkaran paistoa. Ennen tämä oli pelkkää erämaata, mutta nykyisin ei enää ole. Niin se maailma muuttuu eskoseni. Ja täällä YouTubesta Jarmo. Ei pysy kännykkä paikallaankaan. Jos ei tässä ole äijä sekaisin, niin ei mitään. No niin. Että semmoista päivää. Sieniä ei ole paljon kerinyt keräämään, muutamat on löytynyt. Ihan hyvä. Tällaista tänään. Moi. Jahas. Täällä YouTubesta Jarmo taas paikalla. Nyt olenkin löytänyt jo Ahvenlammelle ja täällä avautuu minun lapsuuden maisemat, missä minä aikoinani aina jopa laavuja rakentelin ja eipä tänne teitä ollut eikä mitään ja isäni tuppasi käydä täällä. Nyt olen minäkin. Että semmoista kivaa, että en ole eksynyt. Saatte kärsiä minusta vieläkin. Hei hei! Jahas, ja täällä YouTubesta Jarmo jälleen. Ja nyt minä näytän vielä sittenkin teille maisemia. Tännehän on joku ryökäle tuonut veneen tuonne rantaan. Muuten täällä ei näy ketään. Ja tuolla vastarannalla näkyy hieno kallioinen retkeilypaikka. Täällä sitä tuli lapsena kalasteltua. Täällä tulee ihan mustia ahvenia. Mutta ei sen enempää tällä kertaa, rakkaat lapset ja kuulijani. Hei hei! Jahas, ja täällä YouTubesta Jarmo jälleen. Tästä sitten aukeutuukin semmoset niin kuin näkymät, että eipä sitten niin kuin paremmasta väliä ja tästä niin en hyppää alas, vaikka kuinka siellä toivottaisiin. Elikkä minäpä tästä näytän teille, rakkaat lapset ja kuulijani. Katsokaapas täältä tänne alaspäin, mitkä maisemat siellä onkaan. Täältä löytyy aikamoinen pudotus alaspäin. Taitaa sieltä löytyä melkein 10 metriä niin, että päässähän tässä huippaa, kun näitä kattelee. Hienot. Olen nimittäin nyt Pitkäjärven lahden poukamassa. Täällä samalla alueella, missä on tämä Sammanlampi ja Ahvenlampi. Mutta tässä onkin sitten semmonen hyppy, että on hyppy tyhjyyteen, että anteeksi nyt vaan, että teidän mieliksenne en hyppää. Että semmoista tällä kertaa. Laitanpa vielä tänne terveisiä kaikille tutuille. Nähdään. Hippula hei!